Huha! Polttoaineena on raaka testosteroni. Exit oli tatuoitu peräpeilini. Kaivaakaa jo esiin ensiapukittiä. Minä olen bull ja kaikki muut on shittiä. Sillä minä olen viikinki, rautavuori, viikinki, rautakuori. Maine kauas kantautuu, seessä ihmismieli antautuu. Minä olen viikinki, jättiläinen viikinki, äärimmäinen, aina miehen vertainen. Ja tiedän, että oon mä ässä ainutkertainen. Turha naama aukoa se ole, ei okei. Kehässä on säännöt, mutta kapakassa ei.